No niin, terve vaan kaikille pitkästä aikaa. Niin kuin ympäristöstä näkyy, niin lähdettiin Pellan kanssa pienelle jokiseikkailulle. Ollaan täällä Puolangan ja Vaalan rajamailla Tervajoella tällä hetkellä ja meillä on tarkoituksena tämä Tervajoki Kutujoen melontareitti nyt tässä selvitellä ja yhden yön taktiikalla mennään. Eli tämä on täällä Pohjois-Pohjanmaan ja Kainuun rajalla noin 55 tai 56 kilometriä karkeasti, niin melontareitti lähtee täältä tuolta Pohjanjoelta, josta se melkein saman tien yhtyykin sitten tuohon Tervajokkeen ja tästä sitten jatketaan muutamia järviä kautta, esimerkiksi Otermajärven kautta tuonne Kutujoelle ja siitä lasketellaan sitten melkein Vaalan kirkonkylälle asti. Ja matka on tosiaan se 55-56 kilometriä ja tällä kertaa minä sain Melomolta tämmöisen backraftin omaan käyttöön, niin ajattelin, että tämä voisi olla hyvä kampe tänne lähteä testailemaan ja tämän ominaisuuksia. Ja tässä on semmonen vajaa puoli tuntia nyt meloskeltu ja vähän koskea laskiskeltukin ja nyt tullaan tässä ensimmäiselle järville, niin melotaan joku tunti vielä ja sen jälkeen viemme kahvetauon ja melotaan eteenpäin. Että tänä päivänä on semmoinen 35 kilometriä suurin piirtein tarkoitus meloa sinne Kutujoen latvoille asti ja huomenna lasketellaan sitten loppumatka. Mutta ei siinä, lähdetäänpä matkaan tai jatkamaan, niin sillä lailla ne kilometrit tulee. Mutta mitään kiirettä meillä ei tänä päivänä ole, että koko päivän aikaa täällä melskataan. Niin eipä siinä. Tervetuloa Völjyyn. Alkumatka järviosuudet, Mätäsjärvi ja tämä Pienanjärvi alkaa olemaan nyt selviteltynä ja tuossa Mätäsjärven ja Pienanjärven välissä on tuo pikkuinen pätkä Kitkajoki ja nyt sitten alkaa tästä tämä virallinen Tervajoki eteenpäin. Ja tämä Tervajoki on muistaakseni 17 kilometriä pitkä pätkä ja laskee sitten Otermanjärveen. Eli nyt saadaan tässä sitten lasketella ihan mukavasti sitten jokea ja pikkukoskia ja siinä on Pirunkosken autiotupa, pitäisi olla muutaman kilometrin päässä tuossa, niin pidetään siinä sitten lounastauko. Mutta on kyllä siis, minäkään ole ennen tällä reitillä käynyt, enkä oikeastaan ollut kuullutkaan, kun satuin sitten koiratutka-ohjelmasta vahingossa selailemaan ja näkyy siinä sininen viiva ja mielenkiinnosta kahtoo sitten, että ajaa täällä on tämmönenkin melontareitti. Ja sitten vähän selailin karttaa ja vaikutti tosi mielenkiintoiselta. Ja niin sinnehän piti sitten lähteä porkkautumaan ja on kyllä ollut tosi mukava tähän mennessä. Että
Vaikka järvillä joitain mökkejä on, niin ei se nyt haittaa yhtään mitään, mutta mä jokiosuudet on ollut oikein hyvinkin tämmöisiä erämaa jokia tai erämaa pätkiä, niin on ollut kyllä oikein niin kuin viihyttävää. Ja vaikka tuulee kovasti niin, tai välillä puhaltelee, niin muuten sää kyllä suossi. Oikein mukava tämmönen yhden päivän tai yhden yön reissu on kyllä. Pellakin on hyvin viihtynyt backraftissa, että onhan sitä pienestä asti kanootissa ja kajaakissakin istutettu, että tottunut vesillä olemaan, niin hyvin vähän hötkyilee. Ja yllättävän hyvin on selvitty täällä isommallakin selällä tällä, että oikeastaan ainut mikä on negatiivista tähän mennessä, niin itse on niin leviä perseinen, niin vähän painaa tuohon oikeaan ronkkaan sitten tuo reunan. Välillä saapi vähän oikoa, mutta se on henkilökohtainen ongelma ennemminkin. Mutta lähdetäänpä laskettelemaan, niin päästään joskus syömään. Aamulla söin viimeksi 9 korvilla ja kello lakkaa olemaan kohta 3, niin alkaapi nälkä olemaan. No sattupa sopivasti tämä tauko tähän kyllä tälle tuvalle, kun alkoi tuo vesisain, niin poltustellaan tämä sae tässä ja lähdetään sitten jatkamaan matkaa. Ei se kovin pitkää kuuroa mahas sattaa tässä. Mutta sen verran se kasteli, että pajas eikä kastu. Ja taisi nuotio sammua justiinsa ennen kuin kahvet sai tai teet keitettyä, niin saahan ne lämpittää. Saattaahan se vähän viileämpänäkin juua. Tää vielä se pannu vaan käydä hakemassa.
matka on nyt jatkunut aika mukavasti. Tämmöistä tasaista virtaa ja välillä muutama pikkuinen koski. On tämä kyllä tosi hienoa, kun on tämmöistä rehevää viidakkoa tämä jokivarsi, niin joka puolella kukkii kieloja ja muita kukkia, niin on kyllä tosi hieno paikka. Ja aivan kirveen koskemattomat metät on tässä joen ympärillä, tai todennäköisesti vaan joku suojametän kaistalle, että onhan se tuosta kauempaa hakattu. Mutta muuta ei ole mitään muuta jälkiä kuin majavan jälkiä puissa. Ja niitä kyllä riittää, että täällä on tosi paljon on kyllä syönnöksiä. Tämä on kyllä hieno paikka. Mutta meillä ei ole enää kauhean montaa kilometriä tuohon Otermanjärvelle, että lipsutellaan hiljaukselteen sinne ja tämä alkaa näyttämään hyvältä. Tuuli on tyyntynyt aika lailla kokonaan, niin meillä on hyvät mahdollisuudet sen järven ylitykseen. Ollaan tässä Otermanjärvellä ja takana siitä näkyy Kalmansaari. Tultiin tuosta ensimmäisen ison selän yli ja aika reippaasti puhalsi, niin tuli vielä semmonen jälkivesi sai myrsky tuosta päältä ja ihan satoi sen verran, että kasteli ja puhalsi sen verran, että hikihin meinasi tulla. Mutta kyllä tämä näköjään kun vaan vetelee suoraan vastatuuleen, niin ihan hyvin tämä pärjää kyllä isommallakin veellä. Mutta tässä pidetään pikku tauko ja jatketaan sitten saadaan veettyä vielä pikkuisen sivupitaaseen tuosta tuonne Niemennokkaan, niin sitten päästään tuulen puolelle rantaa kohti tuonne siltaa. Tämä menee ali ja en muista mikä järvi se on, jatkuuko se Otermana, niin tuosta seuraava osuus ja siitä sitten päästäänkin jo sinne Kutujoelle. Just tuossa vähemmän älykkään veljeni Pertun kanssa juteltiin tässä yksi päivä, että sinänsä mukava, että on nämä jotain semmonen ruuhkavuosi käynnissä. Niin kun ei ole yksinkertaisesti, kun ei ole aikaa lähteä viikkotolokulla sinne Lappiin, vaikka se veetille kiertämään, vaikka syö haluaisi sinne kiertää, niin sitten pitää näitä pikkupistoja tehdä. Niin tulee sitten kaluttua näitä lähipaikkoja ja täältähän löytyy helkkari hienoja paikkoja täältä ihan läheltäkin. Niin kuin tämä Kutujoen melontareittikin, niin tämä on tosi mukava ja tämmönen erämainen. Että kyllä täällä sielu lepää.
Kyllähän sinä perse kastuva. Olihan tuo hauskaa. Laavu onkin heti tuolla. Paljon sadettakin virkaa. Huhhuh. Sehän meinasi röykkyyttää jo tuo viimeinen koski. Kyllä siinä näköjään ero on ykkösellä ja kakkosluokan koskella, että miten se hyppyyttää. Minä ihan oottanut, että se tämmönen olisi. Mä kuitenkin Vossassakin on Kuikankosken ja nuo alakosket on laskenut useampaan kertaan, vaan tämäkköt näytti äkkiseltään pahemmalta. Vaan siitä hisselevittiin. Takapuoli vähän kastui, kun ei tuota aukkopeitettä. Tietenkään kun koira on matkassa, niin sitä ei pysty laittamaan paikalle. Niin se, mutta eihän se, siinähän se kuivuu. Nyt oltais tässä Myllykosken laavulla ja tämä on kyllä sievällä paikalla oleva laavu. Tässä ihan jokirannassa. Ja moni muukin täällä on näköjään käynyt nautiskelemassa, kun tässä laatikollinen tyhjiä santelssitölökkiä on. Mutta tämähän on aika suosittu virkistyskalastuskohe, kun tähän Kirjolohta istutetaan. Niin täällä on niitä kulkijoita ja kävijöitä, niin se aina joku kaljottelija sopii. Mutta ei se mitään. Tuleehan sitä itsekin joskus aina joku norautettu. Mutta nyt on tavarat laavussa. Joku varmaan ihmetteleekin, että miksi mä päästin ilmat pihalle tuosta vekoottimesta, vaan mulla on tuossa raftissa on ISS-systeemi tai sydämit, eli Internal Storage System. Eli tuossa on vetoketju tuossa päävyssä niin, tai perässä, niin sen saa auki tuon rungon ja sinne sitten saatte tuon rungon sisään tunnettua tavaroita tai tunnettua kuin pakattua. Ja mullakin oli kaikki muut paitsi tuo päiväsäkki oli tuolla rungon sisällä, niin saa sen painopisteen matalammaksi, niin se ei sitten keikuta niin paljon. Tosi näppärää ja saa pistää tavaraa enemmän kuin tarpeeksi matkaan. Mutta nyt pitää vähän aikaa tässä istuskella ja
lisätä vähän vaatteita päälle. Kaikki kun on märkää, niin alkaa pilu tulemaan, niin lisätään vähän vaatesta ja ruvetaan kohta tekemään sitä ruokaa, eikä meillä ole iltaruuaksi oikein perinteistä suomalaista herkkua, eli uusia pottuja ja silliä. Ai että. Nyt siinä on muillekin kulusijoille hyvin tilaa. No pellallekin on niin. Se vaan lämmin ruoka. Lämmin ruoka maistuu hyvältä pitkän päivän jälkeen. Oho. Kello on pikkusta vaille 1 ja eiköhän tuolla olemaan aika käydä nukkumaan. Pella sopii justiinsa tänne rankiseen. Tässä on aika paljon sääskiä täällä. On päähälläkin mukavampi nukkua, niin ei ne syö ötökät. Kova päivä! Tänään puhista. 35 kilometriä tälle päivään. Melottiin tuolla Backcraftilla ja hyvin kyllä meni. Ihan yöunet nyt ansaittu. Eipä siinä. Jatketaan aamulla. Hyvää yötä.
No niin, huomenta vaan kaikki. Sehän makiasti nukutti. Olihan se pitkä päivä kyllä eilinen, niin ilman kun se pikkusen sitten torkuttikin. Kello on tässä nyt 8 suurin piirtein ja aamuteet on heitetty ja nyt tässä on vähän leipää aamupalaksi. Vähän huono syömään aina aamusi, niin mitäpä sitä syö pätkyttelemään väkisin. Mutta pikkusen leipää ja rekursstiin jaksaa muutaman tunnin neloskella. Kyllä tosiaan sammu kun saunan lyhty laittoi vaan päätyy. Tää on kyllä sievällä paikalla tämä Myllykosken laavu. Oikein kyllä tässä kelepaa istuskella ja tulittella. Ei oikein mikään tunnusta kiirekkään aivan lähteä tästä pois. On niin rauhallista ja tosi tämmönen erämaan tuntuma. Vähän niinku Hossassa olisi Alakoskella tai Alanivalla konsanaan. Hyvin kotoisa paikka niin sanotusti. Jaha. Meillä alkaisi olemaan paatti pakattuna ja laavu alkaa olemaan siistittynä ja kunnossa ja polttopuut tehtynä. Niin seuraavalle, niin eiköhän me tästä jouduta Pellan kanssa lähtemään. Tälle päivälle laitoin saehousut jalkaan suosiolla. Joo, melkein koskea tämä koko matka, niin luulen, että kastuu pöksyt jossain vaiheessa. Niin nämä nyt sentään vähän pitää kuitenkin vettä. Eikö me ruveta Pella lähtemään? Lähdetäänkö me? Niin. Lähdetäänkö me taas vesille? Meidän tulisi päätyyn. Hyvä sinne niin.
Matka on sujunut aika mukavasti tänä päivänä. On viileä ilma. Niin, vaikka onkin nuo saipöksyt jalassa, niin ei ole liian lämmin. Tämä on tätä pikkusta koskea oikeastaan koko matka ollut ja nyt tässä ruvetaan tulemaan tuohon reiti seuraavalle kakkosluokan koskelle, eli Monisaaren koskelle. Ja sen jälkeen alkaa sitten heti 1,4 kilometriä pitkä Petäjänkoski. Eli luvassa on kovaa kyytiä nyt seuraavaksi. Mutta rauhakseen maltilla mennään ja pikkuhiljaa sitä älyää tuota koskeakin, että miten sitä luetaan. Mutta hieno erämaan joki ja tämmösiä poolia välillä on täällä, niin pitää kyllä joku kalareissu tänne tehdä joskus, että tää on kyllä omaa silmään tosi mukavan näköinen. Istu Pella. Istu. Ei oo mitään hätää. Istu. Hienosti, hyvä. Istu. Sieltähän sitä saatiin tavarat kyytiin koulutien varresta ja oma auto haettua ja tässä sitten ajellaan kotia kohti. Mutta olipa kyllä kertakaikkisen mukava tuommoinen reissu. Näki monenlaista ja pääsi vähän koskenlaskuun ja sitä kokeilemaan taas ja opettelemaan ja testaamaan sitä reppulautta eli backraftia. Olipas kyllä hyvä reissu. Tuo voisi kyllä joskus vettää uudestaankin tuon reitin ja ehdottomasti kalalla käydä tuolla, vaan sopiva välämä löytyisi. Mutta 55 kilsaa pelottiin 2 päivään ja olipas kyllä kerta kaikkiaan positiivinen kokemus. Mutta ei siinä, minä kiitän kaikkia, kun olitte möllyssä ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Heippa!